yrityksiä, laadukkaan sisältö- ja urheilumarkkinoinnin ystävät. Tässä Marko Nordic Sport Medialta ja kerron, kuinka pystytte hyödyntämään kaikkien aikojen urheiluvuotta. Tässä meistä yrityksen perustiedot. Tavoitteemme on edistää suomalaista fanikulttuuria ja urheilumedioita omistamme tällä hetkellä 10 ja tavoitamme 300 000 eri viikkokävijää. Viime vuonna lanserasimme Leijonat.comin ja tavoitimme tällä fanimedialla ja monikanavaisella markkinoinnilla yli 2 miljoonaa suomalaista. Tässä kuvia ja tunnelmia viime keväältä. Ensi vuonna teemme vastaavat konseptit useamman mainostajan kanssa yhteistyössä. Tässä muutamia valmiita ideoita ensi kevään olympialaisiin. Seuraavassa kuvassa on Maikkarin tekemä kampanjointi viime MM-kisojen aikaan. Asiakastyöskentelyssä teemme tiivistä yhteistyötä verkossa median kanssa. Tule mukaan tekemään kaikkien aikojen urheiluvuotta.